kyllähän niin kuin yleisesti voi sanoa, että mun mielestä perustava ja perustavan tapa toimia on ollut aina semmoinen, että sillä on hyvä kaiku tuolla asiakaskentässä, ja sikäli voi sanoa, että niitä on ihan, voi hyvillä mielin myyä ja asiakkaat hyvillä mielin ostaa. Myyntityössä pitää osata ainakin rakennusteknisiä asioita jonkin verran. Tämä on todella teknistä tällä hetkellä. Pitää ymmärtää kuvasta, mitä siellä on. Joka päivä tulee oikeastaan sitä asiakkaita tarjouskyselyä, johon vastataan. Ollaan puhelimitse yhteydessä asiakkaisiin ja sähköpostilla, ja siinä suunnitellaan sitä, että millä perustusratkaisulla päästään järkevimpään lopputulokseen. Töitä saa tehdä kovasti ja pitääkin tehdä kovasti, ja sitä tietyllä tapaa vaaditaankin, joka on mun mielestä hyvä juttu. Että silti takana on kuitenkin tietynlainen inhimillisyys, että ei peli ole kuitenkaan liian raakaa. Siellä on semmoinen perusluottamus löytyy taustalla, ja siinä annetaan niin kuin mahdollisuus työntekijälle tehdä se oma suoritus parhaalla mahdollisella tavalla. Hyviä esimiehiä on meillä firmassa, että kaikkien kanssa tohtii puhua, ketään ei tarvitse pokkuroora, mutta sitten kun ne sanoo, niin totta kai pitää totella. Itse on ainakin kokenut, että tämä myyntityö on antanut paljon niin kuin itselle, niin miksei sitä suosittelisi myös muille. Ja mun mielestä ei kuitenkaan vaadi mitään suuria erityisominaisuuksia, että hyvin pitkälle pärjää sillä, että tulee ihmisten kanssa toimeen ja on valmis kuuntelemaan ihmisten tarpeita, mitä ne on vailla ja löytämään ja etsimään niihin sitten ratkaisuja. Niin sillä pärjää jo hyvin pitkälle.